Ei muuta kuin morjesta kaikille ja tervetuloa seuraamaan tätä toista jaksoa nyt. Niin kuin tuossa vähän jo lupailin edellisessä videossa, niin aletaan vähän katsoa, mitä me ollaan nyt tänne tehty näitä muutoksia sen hakureissun jälkeen. Toki silloinkin alettiin vähän pieniä juttuja jo tekemään siihen. Mut mennään he seuraamaan, mitä ollaan duunailtu, niin saatte ehkä näistä jotain ideoita omiinkin projekteihin. Jälkeen. Ja kävi silleen legendaarisesti, että kamerahan oli ottanut hienosti vaan kuvia, kun oli ollut rekki päällä. Mutta ette pääse kaikkeenhan näkemään, mitä puuhasteltiin, mutta mä kuvaan tässä nyt tälleen jälkikäteen. Lattiakin vähän kestää sen jälkeen. Tarvitsee niin sitten varoa, mihin astuu. Tulee tosiaan semmoisesta 3 mm alumiinikomposiitista tää lattia. Ja sitten siihen laitetaan vielä vähän matskua päälle. Tulee aivan loistavaa. Mä jatkan nyt laittamaan näitä ruoteiden tukia, niin katsotaan mitä seuraavaksi kehitellään sitten. Eli lattiaan tuli nyt vähän lisää tukia. Tässä on joka toinen rima aina niin kuin ylimääräinen. Saatiin vähän tiheämmällä jaolla nää tänne, koska tulee aika paljon ohkaisempi lattia kuin toi vakio. Ja oli yli 15 kiloa kevyempikin tää uusi tuleva lattia. Sitten nämä laidat on matotettu tällä aukiharjatulla matolla, koska itse ärsyttää tämmöisessä alumiiniveneessä se kolina, kun tuohon laitaan paukkuu kaiken näköistä vapaa YMS, niin vähän suojaakin vapoja samalla. Se ärsyttävä läpsytys ja kolina jää pois sitten siitä. Ja on se ehkä vähän siistimän näköinenkin kuin tommonen alumiinin väri. Sitten nämä vakiopenkit tulee edelleen pysymään niin, että noi kannet ei tosta aukee. Mä niittän ne takas paikoilleen. Tein sitä varten, että tänne tämmösen pienen niin sanotus tarkastusluuku, niin saadaan pikkusälää tänne laatikon sisälle. Ja sitten tänne laitaan tuli tommonen aukko, niin tuutte näkee vielä, että sinnekin tulee tapahtumaan jotain. Tää toinen penkki tulee myös kiinteästi takaisin kiinni. Tähän päälle tulee kääntyvä penkki kuskille ja alle laitettiin tämmönen tarkastusluukku, niin saadaan täältä sitten hyvin tilaa käyttöön. Tonne tulee vielä takaseinä sitten jossain kohin ja tänne tulee matotus, että kun tavaraa laittaa, niin ei kolisi. Sitten USB-pistoke tuli siihen ja tietysti sitten piti nahkalla verhoilla tämmönen taustalevy, mihin tulee sitten erinäisiä sähkölaitteita kiinni. Ei tuu suoraan kosketukseen tohon alumiiniin sitten mikään. Ja nahkaverhoilu siksi, koska vähän erilaista kuin muilla, että ei ole aina semmoista samaa vanerinpalaa vaan siinä. Sitten tää keskiluukku tässä, mikä on ollut myös kiinteänä, niin tähän se tulee mulla nyt sitten saranalla toimivaksi aukeavaksi, koska saadaan sitten tonne 200 amperin litiumakku ja sitten saadaan siihen tankki vielä viedä. Tähän täytyy vähän rakentaa lisää tukia tähän kanteen, että siinä sitten kestää vaikka tarvittaessa seisoskella. Sellaista saatiin nyt tällä kertaa tehtyä. Jatketaan sitten seuraavassa jaksossa taas vähän veneen rakentelu, mutta tässä välissä meikä käy vähän kuvaamassa
seuraavaan pilkkijaksoon. Katsotaan, mitä siellä tulee. Pysykäähän kuulolle. Kiitti, kun otitte kanavan seurantaa.